Terve! Asentelen tämmöstä vajaa-vasaraa. Liittyy tuohon mun uusimpaan keksintöön. Sitten saan vielä yhdessä saamana ja lähde sitten näyttää mikä tämä keksintö on. Aloitetaanpa tämä laitteen esittely siitä ongelmasta mihin tällä pyritään ratkaisu keksimään. Eli mulla on tämmösiä hydraulihalakojalla tehtyjä halakoja ja pitäis puuliiteissa saada pienempää klapia aikaiseksi. Tähän kirveellä kyllä halakoovat omat riskinsä, onko käsillä pitää halakua pystössä ja jos ei pian, niin ei välttämättä pysy pystössä. Ja lisäksi tuo meidän liiteri on niin täynnä, että siellä ei mahdu kirvestä kunnolla heiluttelee ja kattokin vielä matalalla. Ongelman ratkaisu on siis tämän näköinen. Ei ole omaa keksintö, mutta tein tämmöisen yksinkertaisen värki niistä värkeistä, mitä tuolta autotallista sattuu löytyy. Eli hydraulihalakojan myötä mulla jäi tämmönen halakosukiila täysin käyttämättömäksi. Hitsasin se teräslevyyn kiinni ja teräslevyyn pari neliöprikkaa, mistä sai ruuveilla sen tähän pölkyn päähän kiinni. Olisin tähän tietenkin voinut porata reijät ja ruuvata niistäkin kiinni, mutta tuolla tuli vähän nopeampaa. Tällä kun tekee halakoja, niin puussaa justiinsa siihen kohti, mistä se haluaa halakasta. Ja heti ensimmäinen epäonnistuva. Kyllä nämä puuliedessä tämmöiset pallaa. Ja nämä ei lentele pitkinkin pihoja, kun tällä halakoo voi suoraan syytää ämpärin tai puukantotelineeseen. Joo, no siinä oli oksa. Ja tuolla lailla se menee liiterin nurkka. Ei tarvi räntäsatteissa, ei lumeessa eikä jäässä halakoja pieksää, vaan mahtuu hyvin tuonne liiteriin. Kirveellä tuommoisessa ahtaassa välissä kun hakkaa, niin siinä on omat vaarapaikkansa. Mutta en mä nyt tähän videoon muuta. Katsellaan seuraavassa videossa taas jotakin ihan muuta harrastusta. Morjes!